Muuten Pukama, onko sulla perhettä ja kuinkakin iso? Nyt hetikö? Ei se ole isot perheet mulla. Kyllä Siis se. missäs päin he asuvat? No mitäs te luule, missä perhe? Jaa, suvut mulla. On isot suvut. Joo. Jos me mennään eteenpäin, leikimme nyt sellaisen leikin, että minä olen hieno herra. Ja sinä tuot nämä kattamukset hänelle. Ota jälleen vauhti. Jos on mulla helpot hommat tämä, kun se saa herran No ole hyvä. Ota mä osessa Richard. No niin. Mä meninkin heti. Joo. No. No niin, tarjoilija. Tarjoilija. Hyvät päivät. Hyvä päivä. Ole. Saanks mä pikku kännysyrjät? Noin. Ai kun meillä on hyvät päivät tänään, onks meillä ollut hyvät päivät Joo, tänään? oikein, Onko oikein hyvät päivät? Vähän on sadellut. Vähän on sadellut. Joo. Jaa. Se ole sellaiset la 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 la. Ja. Tahtoks te syödä? Eli juoda? No, valkoviiniä jos. Valkoiset viinit hänelle, kiitos. Minä nouta tuota pikka. Joo, Odotta. Elä. Hei, Pukama. No niin, nyt peli on nyt leikitty. Tämähän oli huomattavasti parempi kuin tämä rouva-palvelu. Ja mä alkaa päästä vauhit. Joo. Pikkuhiljaa. Hän on lahja.